Eli Jaana Hämäläinen, Lapinlahden kunta, siellä hyvinvointikoordinaattorina vuodesta 2013 Tervis-hankkeen, eli Terveempi Itä-Suomi-hankkeen kautta näihin tehtäviin tulleena. Ja sitten toinen puoli minun työstä on tässä Pohjois-Savon hyvinvointikoordinoinnissa. Joo, tosiaan niin kuin tulikin esille, että Kuopion kaupungin hyvinvointikoordinaattorina 50% ja maakunnassa sitten 50%. Ja Kuopion kaupungissa 2012 vuodesta lähtien ja tässä maakunnassa helmikuussa, kun me aloiteltiin. Joo, kauhean nopeasti mennyt aika. Moi kaikille, Johanna Riippi. Helmikuun puolesta välistä saakka on ja tuonne maaliskuun loppuun asti Pirkanmaan maakunta valmistelussa HYTE-suunnittelijana 80% ja sitten vanhaa työtä niin 20% eli päivän viikossa se Tampereen kaupungin hyvinvointikoordinaattorin tehtäviä. Ja Sanna Salmela, Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä on perusterveydenhuollon yksikössä erikoissuunnittelijana ja käytännössä siinäkin tehtäviin on liittynyt paljon tämmöinen maakunnallisen hyvinvointikoordinaattorin kaltaiset työt ja nyt sitten ihan virallisestikin Pohjois-Pohjanmaan maakuntauudistuksen valmistelussa 50-80% niin HYTE-asiantuntijan tittelillä. Kiitos. Sitten jos kaikki muut paitsi Pekka voi tähän seuraavaan vastata, eli mikä osuus työstäsi on HYTE-koordinaattorin työtä? Ja muistakaa kaikki puhua aika lähelle siihen kuutioon, että se kuuluu tuon etäyhteyksien perään. No oikeastaan mä sanoisin, että se on kyllä lähestulkoon 100% se, mikä, että kyllä se painottuu oikeastaan kaikkinensa siihen HYTE-työhön. Ja se koordinaattorin työ on niin monipuolista, että kyllä se siihen niin kytkeytyy lähes kaikkinensa. Että aika vähän on sellaista työtä, mikä ei mun mielestä jotenkin olisi sitä hyvinvointikoordinaattorin työtä. Sama juttu Tampereella, että mulla on myös vastuualueella ehkäisemmän päihdetyön koordinaatio, että ne kulkee siinä sitten käsi kädessä. 100%. Kuin myös. Tämä oli tosi nopea aloituskysymys, mutta mennään eteenpäin. Me ollaan yhdessä mietitty näitä kysymyksiä Sannan kanssa ja sitten vähän heidänkin kanssa etukäteen, että mitä halutaan tästä aiheesta kysyä ja teille kertoa. No Säde, kertoisitko sinä sitten seuraavaksi lyhyesti, että mitä sun työkuva ihan käytännössä, mitä sä käytännössä teet sitten? Voit niin kuin kertoa molemmista ehkä näkökulmista, että mitä siellä Kuopiossa ja nyt tämä on uusi juttu, tämä maakunnallinen homma, mutta. Joo, ootahan, mä vähän listasin. No niin. Niin, no voidaan ottaa sekin, joo, jos toi pallo. Sä voit tietysti, no joo, kun toi on hankala, kun se pitää niin lähellä suuta, että niin. Jos sen voisi laittaa tuohon pöydälle, mutta jos se ei sitten kuulu tuonne etäyhteyksien päälle. Kokeillaan. Toimiiko se? Kuuluuko? Joo. No niin, mä listasin. Ootahan, kunnes on vähän muutama paperi näitä tehtäviä. No joo, ihan oikeasti. Siis hyvinvointikoordinaattorin tehtävä on mun mielestä ihan loputon. Siis mä voisin listata tätä listaa vaikka kuinka pitkäksi, että on pitänyt vaan opettelemaan sanoa ei. Elikkä, mutta mä oon ajatellut, että mun kunnan puolella mun ydintehtävä on hyvinvointiryhmä ja tämä hyvinvointikertomus, jota viedään hyvinvointiryhmän kanssa eteenpäin. Eli mä kun aloitin 2012, niin mun työnkuvaa yhdistettiin 3 henkilön tehtävät. Ja siitä se on sitten muotoutunut vähitellen tämä hyvinvointikoordinaattorin tehtävä. Ja tosiaan puolikkana teen kunnassa, mutta kerron nyt vähän tehtäviä, mitä niin kuin siinä yhden kokonaisen henkilön työkuvassa on. Eli tosiaan hyvinvointikertomuksen koordinointi, siis kertomus. Lähinnä minä teen tilastotieteen ihmisen kanssa yhdessä koko ajan eri poikkihallinnollisen ryhmän avulla tilastoja ja kyselyjä ja kokemustietoa. Myös järjestöjen kautta pitämällä työpajoja ja muuta. Ja kootaan se hyvinvointikertomus ja tehdään suunnitelmaa yhdessä taas sen poikkihallinnollisen valmistelevan sekä hyvinvointiryhmän kanssa. Et se on se minun ydintehtävä. Mä oon aina ajatellut, että jos mulla on hyvin kiire, niin se on se, mistä mä en voi niinku antaa yhtään pois, että se pitää hoitaa hyvin. Ja sitten on monia niinku hyvinvointikertomuksen niin sanotusti vähän, mä sanon niitä oikeastaan niinku alatyöryhmäksi. Eli mä oon joka paikan sihteeri käytännössä, eli turvallisuustyöryhmän sihteerinä. Sitten siellä on tämmöinen suojelijaenkelitoiminta liikenneturvallisuuden parantamiseksi, sen koordinointi. Sitten on seksuaaliterveyden edistämisen työryhmä, joka on niinku
sairaanhoitopiirin ja Kuopion yhdistetty. Siellä on puheenjohtaja ja sihteeri. Ja sitten on, siellä on alatyöryhmä järjestössä, on tämmöinen seksuaaliväkivallan ohjausryhmässä Otava-hankkeessa. No sitten on vanhusneuvoston sihteeri ja sen vanhusneuvostossa on työvaliokunta, siellä sihteeri. Sitten on WHO Healthy City-koordinaattori, tervekuntaverkoston jäsen Kuopion edustajana. Sitten on valikkotyöryhmän puheenjohtaja ja vapaaehtoistyön kehittäjä. Siellä on paljon sitten järjestöseurakunta ynnä muuta edustusta. Arkeenvoima-aluekoordinaattori, jossa on niin kuin sitten ohjaajakoulutusten järjestäminen ja arkeenvoimaryhmien niin kuin koordinointi ja vapaaehtoisten vertaisohjaajien niin kuin koordinointi. Pakkatoimintamallissa meidän ehkäisevän päihdetyön koordinaattori hoitaa sen, mutta mä oon yhtenä jäsenenä. Sitten on savuttomuustyöryhmän puheenjohtaja, jonka tosin nyt siirrän ehkäisevän päihdetyön koordinaattorille. Olen ryhtynyt antikoordinaattorista koordinaattoriksi ja koordinoin hommia nyt välillä vähän poispäin. No sitten osana hyvinvointikertomusta tietysti kaikki TEA-viisarit, kouluterveyskyselyt, kun tulee, niin me kootaan ryhmä, jolla porukalla me tiedotetaan niitä eteenpäin. Ja toivotaan, että me saadaan myös niitä, kun kirjattua niitä, että mitä toimenpiteitä niistä tehdään eteenpäin. Vapaaehtoistyö.fi-sivuston koordinointi. Sitten on lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman työstäminen. Se kun saatiin tehty, niin sitä aloiteltiin ikäystävällinen Kuopio-ohjelman työstäminen. Voimaa vanhuuteen Kuopion yhteyshenkilö ja sihteeri. Kiusaamisen ennaltaehkäisy ja puuttumisen työryhmän puheenjohtaja. Ja tämä tuli tämmöisenä uutena työryhmänä sen takia, kun Kuopiossa on kiusaamista enemmän kuin muualla, niin sitten rupesi tuntumaan siltä, että monella taholla kiusaamisen ehkäisyä tehdään, mutta kukaan ei tiennyt mitä tehdään, eikä se ollut koordinoitua, niin mä totesin, että parempi tehdä työryhmä. Ja kun kukaan ei sitä lähtenyt tekemään, niin sitten se oli nyt pakko vaan pistää toimeen. Ja sitten on kuntahyvinvoinnin edistäjän verkostoprojektin yhteyshenkilö. Eli tämä on tämä kunnan ryhmi tai työtehtävät. Tällä hetkellä mulla on sijainen tässä toisessa puolikassa, joka tekee 85% työpanoksella sitä mun puolikasta. Eli mulla on tästä niin kuin jäänyt. Sä oot ollut siis aikaisemmin aika tehokas. No, rutiinoitunut. Ehkä edelleenkin voisin kuvitella. No, maakunnan puolella mulla on inhimillisempi, ehkä semmoinen helpommin hahmotettava tämä. Mutta siis täytyy sanoa, että kunnan puolella nuo ryhmät, niin ne antaa. Turvallisuustyöryhmä antaa mulle sen hyvinvointikertomuksen tosi hyvä osuuden, koska me tehdään turvallisuussuunnitelma osana hyvinvointikertomusta, niin mä saan sieltä turvallisuustyöryhmästä ne kaikki. Ja mä saan hirveän hyvän kokonaiskuvan, missä mennään. Ja sitten mä pystyn linkittämään saman kiusaamisen ehkäisystä, seksuaaliterveydestä, kaikista näistä mä saan tosi hyvää. Järjestöverkosto on hirveän hyvin niin kuin hallussa näiden työryhmien kautta. Ja osa työryhmistä on sellaiset, ne kokoontuu 3 kertaa vuodessa. Ja se on sitä koordinointia. Esimerkiksi voimaan vanhuuteen työryhmäkin kokoontuu 3 kertaa vuodessa, tai nykyisin on vain 2 kertaa. Enemmän se on sitä välillä sitä peräänpotkimista ja motivoimista ja muistuttelua. Kuulostaako tämä tutulta heitä yleisössä olevat? Nyökyttelyä näkyy, monenlaista työryhmää, koordinointia, viestintää. Kuulostaa ihan niin hengästyttävältä tuo säteellista, tälleen, kun kuuntelee sitä. Miten sitten panelistit tai haastatteluosallistujat, niin kuulostaako tämä teistä tutulta ja onko teillä kovin erilaisia työnkuvia tai onko jotain lisää, mitä haluaisitte joku teistä sanoa? Kaikkeen tarvii niin kuin, ei kertoa tätä omaa listansa tässä kohtaa, mutta jos joku haluaa lisätä jotain, niin kertokaa. Joo, meillä on sillä tavalla sen verran haluan tuohon kommentoida, että tutulta kuulostaa, että se hyvinvointikoordinaattorin työ on just tuommoinen, että tietysti tämmöisessä 10 000 asukkaan kunnassa, jos kuntapuolta miettii, niin siellä on sitten tämmöisiä asioita, jotka nyt ei välttämättä siihen kokoonkaan liity, että meillä ainakin tämä sote on hyvin keskiössä ollut hyvinvointityössä ja yksi semmoisia ydintehtäviä on saada se sieltä kääntymään se ajattelu koko siinä toimintakentässä niin, että se on pois sotesta ja kuuluu sinne keskushallintoon, että se on semmoinen keskeinen tekijä ja sinne promotiotasolle tämä työn niin kuin ydin. Ja se on niin kuin työllistää paljon ja se on just tämä tyyli, millä nyt Sade tuossa kuvasti. Ja meillä ei ole tervekuntaverkosto, että nämä toimintaympäristöt on vähän erilaisia, mutta paljon on hankkeita. Kirkonkylät palvelukeskuksena hanke, jossa hallituksessa istun, järjestöjen järjestöjen hallituksessa istun ja samalla tavalla näitä erilaisia digitalisaatio varhaiskasvatuksessa. Siellä Pohjois-Savon digisote-hankkeen kehittäjänä Lapinlahden kunta pilotoi niitä sillä, että saadaan toiminnallistettua sitä arkea siellä. Ja sitten semmoisia niin kuin samalla tavalla
hyvinvointikoordinaattori oikeastaan kaikissa poikkihallinnollisissa tekemisissä, ja missä nyt yhtään voisi ajatella, että edistetään hyvinvointia. Haluaako joku teistä sanoa vielä tähän? Ei. Ehkä tässä kohdassa. Kuulostaa tutulta. Semmoinen yllätyskyykky nyt teille tässä. Panelistit ette ole etukäteen saaneet tätä kysymystä, koska saimme tämän yleisöltä siinä kohtaa, kun kysyttiin ilmoittautumisten yhteydessä, että onko jotain, mitä haluaisitte etukäteen kysyä. Niin sitten ehittiin niitä vasta tuossa muutama päivä sitten katsoa niitä vastauksia kunnolla, niin sieltä nousi esiin tämmöinen toive, että miten te ajattelette, että minkälainen on hyvinvointikoordinaattorin rooli johtajana? Jos osaa joku siihen napata kiinni, niin tällaista toivottiin etukäteen yleisön joukosta. Mä ainakin itse koen, että mä en ole millään tavalla niin kuin johtavassa asemassa muihin nähden, että enemmän se on niin kuin sen yhteiskehittämisen johtamista, mikä on se mun rooli. Että verkostojohtamista, niin. Ehkä se on se nykysana sitten. Joo, kyllä, nimenomaan. Ja siinä itse asiassa mun mielestä tekee aika paha virhe, jos lähtee jotenkin autoritäärisesti johtamaan, että se on varma tie epäonnistumiseen. Että tosi paljon semmoista, miksi sitä sanotaan, tavallaan semmoista mahdollistavaa johtamista, tai siis semmoista yhteistyön eteenpäin viemistä. Mieluummin puhuisin semmoisesta kuin johtamisesta. Mä en ole semmoisessa asemassa, ehkä Pekalla on tähän jotakin muuta sanottavaa. Joo, mä yhdyn kanssa tuon Sannan kommenttiin ja toisaalta myös se, että me ollaan myös myyjiä, että me myydään tätä meidän hyvinvointisanomaa muille ja houkutellaan yhteistyöhön, että ehkä enemmän myyjiä kuin johtajia. Joo, ja hyvinvointitiedolla johtamista. Että niin kuin hyvinvointitietoa ja sitä viedä verkostoihin, sitä se on. Ihan totta, just veit sanat suustani, että verkostoituminen siihen suuntaan, missä on nämä yhteistoimijat, se on sitä verkostojen kautta vaikuttamista. Ja sitten taas toiseen suuntaan, että jos kuntajohtoa miettii, niin se asiantuntijuus siellä siinä hyvinvointitiedossa, että sitä sen vientiä sinne. Kiitos. Sitten mä kohdistaisin kysymyksen nyt Johannalle. Muutkin kyllä tähän voi sitten täydentää, mutta eli mihin tehtävän kuvasi on sijoitettu ja onko tämä mielestäsi toimiva ratkaisu ja minkä takia, että jos sen kertoisit nyt yleisölle? Joo, Tampereella hyvinvointikoordinaattori sijoittuu meidän kolmen palvelualueen tänne hyvinvoinnin palvelualueelle. Ja siellä meillä on tämmöinen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen tiimi, jossa meillä on muitakin tämmöisiä poikkihallinnollisen asioiden eteenpäin viejä. Esimerkiksi meidän lapsiasiamies ja vammais- ja esteettömyysasiamies. Ja mun mielestä se on todella hyvä paikka, koska se on semmoinen näköalapaikka sinne tämmöisen poikkihallinnollisten teemojen eteenpäin viemiselle. Että pidän arvossa, että meidän tiimi ja minä olen siellä. Kiitos. Haluatko joku panelisteista kommentoida omalta osaltaan, minne on sijoitettu ja onko tyytyväinen tähän ratkaisuun? Joo, minä olen kanssa hyvinvoinnin edistämisen palvelualueella kansalaistoiminnan aktivointiyksikössä, jossa on kulttuuri, liikunta, asukastuvat, pitäjäraadit, järjestöavustukset. Siis ihan hirvittävän hyvä tatsi siihen suoraan käytännön työhön. Haaste siinä on, että pitää tosi paljon yhteyttä sitten niin kuin poikkihallinnollisesti esimerkiksi strategiajohtajaan, että saat sen strategiayhteyden. Et mä oon pikkasen nyt vähän esittänyt toiveita, että jos minä voisin kokeilla sitä keskushallintoa sijoittumista. Tällä hetkellä keskushallinnossa ja ensi vuoden alusta tammikuussa. Tällä hetkellä sotessa ja ensi vuoden alusta tammikuusta lähtien keskushallinnossa. Haluatko joku yleisöstä kommentoida tähän, että minne on sijoitettuna ja onko tähän ratkaisuun tyytyväinen tai onko tulossa niin kuin muutoksia sen siinä, mihin on sijoitettu? Nyt on mahdollisuus kertoa muille. Siellä on. Anteeksi, puhutko tähän, niin kuuluu tuonne etäyhteyksiin. Joo, Suomen terveydenhoitajaliitosta Aija Saarinen. Oikeastaan olisin halunnut kysyä sitä, että miten teidät on valittu niin kuin hyvinvointikoordinaattoriksi, eli siis onko se mennyt valinnan kautta ja mikä teidän on pohjakoulutus? Tai koulutus, missä tällä hetkellä toimitte? Minä siellä Lapinlahdella sen terveyshankkeen kautta olin opiskellut sosiaali- ja terveystoimen johtamista hallintoon ja sitä kautta sitten kun koulutuksesta niin se tutkinnon tein, niin sitten tehtävät minulla vaihtui. Ja sieltä sitten sen terviksen loputtua niin opiskelin opettajaksi ja siitä se sitten lähti, että varmaan se semmoinen minun tausta niihin haasteisiin, mitä meillä siellä meidän kotikunnassa on, niin tämän minun fysioterapia, työfysioterapia ja,
ja sen puolen tuntemuksen kautta niin on sitten johtanut tähän. Joo, minun tehtävänkuva oli ihan haussa. Ja THL:n niin tuleva uusi pääjohtaja valitsi minut. Ja mulla on sairaanhoitajakoulutus AMK ja sitten on terveystieteiden opettajakoulutus lisättynä monenmoisella kasvatustieteen, ravitsemustieteen, gerontologian ynnämuun opinnoilla ja verkko-opetusta ynnämuuta. Ja sitten en tajunnut ensin hakea, mutta sitten edeltäjäni sanoi, että hei, kannattaisi hakea. Olin tehnyt tutkimuskehittämistyötä Kuopion kaupungille perusterveydenhuollon puolelle ja sitten mä ajattelin, että no voi kai sitä hakea ja sitten pääsin. Ja hieno juttu on ollut, että sit itse asiassa oli toinenkin työtehtävä, mihin olisin voinut päästä, ja sitten ajattelin, että kumpaa lähtisi. Mä ajattelin, että no tätä hommaa mä en osaa vielä, enkä tunne, että tuohon mä nyt lähden. Ja hyvin on opit kyllä tullut, että eka vuosi kyllä tuntui aika kauhealle. Isot saappaat oli edeltäjä jäljiltä kyllä. Että. Joo, Tampereella se meni niin, että 2011 pistettiin hakuun tämmöinen terveyden edistämisen suunnittelijan vakanssi, ja siihen sitten hain. Ja mun koulutus on, siis mä olen terveydenhoitaja peruskoulutukselta ja sitten terveystieteen maisteri tuolta Jyväskylän yliopistosta. No, meilläkin oli virallisessa haussa tämä paikka tuossa keväällä. Se oli niin tavallaan näiden maakuntaan siirtyvien organisaatioiden sisäisessä haussa. Ja siis mun tausta on, että mä olen fysioterapeutti AMK, sitten olen väitellyt tohtoriksi 2012 vuonna Jyväskylän yliopistosta terveyskasvatuksesta, terveyden edistämisestä. Ja sitten sen jälkeen olin tämmöisessä Terveempi Pohjois-Suomi-hankkeessa töissä, jossa kehitettiin 5 vuoden ajan sähköistä hyvinvointikertomusta muun muassa. Elikkä se oli minun, ja kuntien hyvinvointijohtamista. Se oli minun korkeakoulun ja väitöskirjani sitten tästä teemasta. Kuulostaako hei teidän mielestä, jotka olette hyvinvointikoordinaattoreita, niin tyypillisiltä koulutustaustoilta? Kyllä nyökyttelyä näkee. Vaikka tämä on niin kuin monisektorista, niin vielä on aika niin kuin sote-painotteinen noi koulutustausta. Että itse on siis maantieteilijä koulutukselta. Niin mä kommentoin myös kahta asiaa tähän tuohon valitsemiseen, niin mä voin kohta sitten ikään kuin esimiehen näkökulmasta siitä onkin ilmeisesti tulossa kysymys, mutta siitä sijoittumista puhuttiin nyt kuntaorganisaatiossa ja ilman muuta kuuluu sinne, jos vaan mahdollista, sinne konserniin, keskushallintoon. Mutta ihan yhtä lailla siinä tulevassa maakunnassa niin hyvinvointikoordinaattorin tehtävät ja se koko HYTE-koordinaatio kuuluu siis ilman muuta ehdottomasti sinne järjestäjän puolelle. Eli jos jossain maakunnassa on vielä suunnitteilla, että se maakunnan liikelaitos on se, joka sitä HYTEä hoitaa, niin en suosittele. Ei tule toimimaan. Siellä jos on paljon resursseja, niin voi olla tietysti omia ihmisiä vielä silläkin puolella. Mutta se, että jos ei ole laittaa niitä kahteen paikkaan, niin se kuuluu ilman muuta sinne järjestäjän puolelle. Mun oma taustakoulutus tähän HYTE-hommaan on se, että mä oon yleislääketieteen erikoislääkäri, lääketieteen tohtori, kansanterveystieteen maisteri ja teologian maisteri. Eli oma tausta kiinnostus lähti jo silloin aikanaan, samalla tavalla kuin Markku Tervahauta eilen kerkoi, niin Aulikki Nissisen kautta kansanterveystieteeseen ja sitten sitä kautta, kun tein perustyötä koululääkärinä, neuvolalääkärinä ja sitten innostuin kunnallispolitiikkaan ja sitä kautta tähän laajempaan vaikuttamiseen, niin se on ollut sitten hyvin niin kuin luontavaa. Minusta tämä on yksi hienoimpia kutsumuksia, mitä ihmisellä voi olla, niin on tämä tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Kiitos. Mennään eteenpäin meidän ennakkoon tehdyissä kysymyksissä. Niin seuraavaksi kysyisinkin Jaana ihan käytännössä, että miten teet sitä poikkihallinnollista työtä siellä kunnassa eri sektoreiden kanssa? No tietysti kaikki lähtee siitä hyvinvointikertomuksesta, mitä sieltä löytyy ja sieltä ne haasteet, mihin halutaan vaikuttaa. Ja sitä kautta sitten lähdetään purkamaan sitä, että joko pitkän tähtäimen suunnitelmalla, jos on välitavoitteet, tai sitten jotakin ihan yksittäistä asiaa, ja se on kyllä aina ihan kiinni siitä, että mikä se on se haaste, minkä kanssa sitä painitaan, että minkälainen, mä aina käytän semmoista sanontaa, kun rukkastyöryhmä siihen sitten kasataan, että ensin kun se selvitellään, tulee sieltä hyvinvointikertomuksesta nämä meidän haasteet, ja sitten meillä on johto siinä mukana sillä tavalla, että puhutaan yhteistä kieltä, mä näen sen ihan hirveän tärkeäksi, että kaikkien tämmöisen tekemisen takana on meillä se johtoryhmä ja johtajat ja päälliköt eri yksiköissä. Ja sieltä kautta sitten kasataan se, että jos meillä on vaikka, niin kuin meillä oli
jossakin vaiheessa kouluterveyskyselystä näyttäytyy, että meillä on alta tunnin viikossa liikkuvia tosi paljon verrattuna ympäristökuntiin, niin sieltä tietysti lähdetään miettimään, että mikä on tämä syy ja mitä tälle voisi tehdä ja miten koulu sitä lähtisi edistämään. Ja sitten siihen kasattiin opettajia, jopa varhaiskasvatus otettiin mukaan, niin lähdetään miettimään 360 astetta, ketkä tämän asian ympärillä, kenenkä arkea se koskettaa, ketä tähän tarvitaan. Sieltä käynnistyy se ydinryhmä ja sitten sitä täydennetään aina sitä myöten, kun näyttää, että tarvetta on. Ja kun se sitten, niin kuin meilläkin sitten liikkuva koulu lähti käyntiin, meillä on kaikki koulut tällä hetkellä liikkuvia kouluja ja se on niin kuin myös toiminnallistettu opetus, että se tietysti kesti vuosia, mutta näin meni. Sitten vaan seurataan, pidetään, muistutellaan ja on ylläpitovaihe, että homma toimii ja haetaan sinne sitten sitä lisää tukea, missä kohti aina tarvitaan, että mikään ei ole pysyvää, vaan jatkuvata muutosta myös siellä koulun maailmassa. Että se on semmoista seurantaa sen toiminnan käynnistämisen lisäksi. Kiitos. Onko yleisössä herännyt kysymyksiä, mitä haluaisi nyt esittää tänne panelisteille? Jos ei vielä ole, niin pitäkää tämä mielessä ja kohta sitten tulee uusi mahdollisuus esittää kysymyksiä. Mulla olisi nyt Sannalle kysymys. Eli nyt me ollaan kuultu, että tämä on aika haastava tehtävä toimia tässä hyvinvointikoordinaattorina, niin mikä sua tukee sun työssä? Ja ketä on sun lähimmät työkaverit? No joo, meilläkin on tämmöinen työrukkanen, jonka mä nyt tässä nimeäisin lähimmäksi työkaverikseni tai tuekseni. Eli meillä on semmoinen 8-10 ihmisen porukka, jossa on kokeneita konkareita HYTE-työhön liittyen. Ja siellä on esimerkiksi 2 kuntayhtymän johtajat mukana ja sitten on Avista esimerkiksi se henkilö, jolle hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat siellä kuuluu. Ja sitten Pohjois-Pohjanmaan liitossa, jolla on tosiaan pitkä ja ansiokas historia tässä HYTE-työssä meidän maakunnassa, niin sieltä on myös ihmisiä mukana. Ja sitten, eli se on, mä kokisin, että se on niin kuin tässä yksi tärkein tuki. Heidän kanssa käydään ihan näitä tämmöisiä konkreettisia niin kuin arkeen liittyviä asioita läpi. Sitten toinen tärkeä tuki on sitten kuntien hyvinvointiyhdyshenkilöiden verkosto, ja siellä tietysti osa siinä verkostossa säilyy silleen, että ovat vähemmän minun kanssa tekemisissä, ja sitten taas osa on hyvinkin tiiviisti tekemisissä ihan sen mukaan, miten kukainenkin sitten luontevaksi kokee. Ja heidän kanssaan olen paljon tekemisissä, ja olisin vielä mieluusti enemmänkin. Meillä on 30 kuntaa, että meillä on tosi paljon kuntia. Ja sitten järjestörakennehanke, ehkä sen kautta niin kun nyt on jotenkin tiivistymässä se yhteistyö sitten tämän järjestöpuolen kanssa, ja siellä ollaan tosi tiivissä tekemisissä sen hankkeen ihmisten kanssa. Sitten meillä on vielä tämmöinen maaseudun arjen palveluverkostohanke, jossa on myös ollut 2 ihmistä, jotka tämän niin kuin osallisuuden näkökulmasta asioita on kehittäneet, ja siinä myös nämä hyvinvointiasiat on tosi tiiviisti. He myös ovat mun tukena. Sitten on monenmoisia erilaisia verkostoja. On esimerkiksi tämmöinen hyvinvointikulttuuriverkosto, joka on meille vasta perustettu, ja lisäksi on paljon muitakin verkostoja, elintapaohjaukseen liittyviä verkostoja ynnä muita. Sitten tietysti tämä mun sairaanhoitopiirin perusterveydenhuollon yksikkö, siellä on ehkä enemmän painottuu juuri tähän elintapa-asiaan, sairausasioihin se verkosto. Mutta sitten tietysti tässä maakuntavalmistelussa, niin siellä esimerkiksi osallisuuden valmistelijan kanssa teen paljon yhteistyötä yhä lisääntyvässä määrin, muutosjohtajan kanssa, sote-valmistelijoiden kanssa, plus sitten muiden tehtävän alojen edustajiin, sanoisin, että on muodostumassa heistäkin tuki minun työlleni, mutta se työ on alussa. Ja että se tuki on oikeastaan nimenomaan sitä yhteistä ideointia ja semmoista vuoropuhelua, ja sitten usein mä saan sitä kautta nimenomaan syötteitä, jonka jälkeen mä työstän sitten asioita itsenäisesti eteenpäin, ja sen jälkeen taas yhteisesti kehitetään niitä, ja sitten mulle taas tulee ikään kuin semmoinen viimeistely. Että tavallaan semmoista hyvin niin kuin, jotenkin polveilevaa se on se yhteistyö, mutta tuntuu tosi mielekkäältä. Ja sitten kyllä mä koen, että johtajien ja esimiesten ja toisaalta myös ihan niiden kollegoiden niin kuin kannustus ja palaute, mitä tässä työssä myös saa, niin se on kyllä tärkeä tuki. Ja sitten sanoisin jopa niin, että osaan näistä ihmisistä muodostuu ystävyyssuhde, niin ei sekään hassummalta tunnu. Kiitos. Kuulostaa siltä, että olet aikamoinen verkostoitumisen mestari. Onko täällä yleisössä
kukaan semmoinen hyvinvointikoordinaattori, joka toivoo, että olisi vähän enemmän tukea siellä, että vähän ehkä vähän liiankin itsenäisesti tätä työtänsä hoitaa. Nyt ei, siellä tulee rohkeita viittauksia muutama kappale. Joo, joo. Haluatteko käyttää puheenvuoroa tähän vai? Joo. Mutta tämä on semmoinen asia, mikä on varmasti siellä monessa kunnassa, kun ollaan nyt kuultu, että kuinka paljon tehtäviä hyvinvointikoordinaattorilla on, että tämä on semmoinen tärkeä asia ottaa myös esille, että se jaksaminen siinä tehtävässä. Niin ja just, että kuinka niin kuin eroaa vielä nämä kokemukset varmasti hyvinvointikoordinaattoreilla eli puolilla, että saattaa olla tosiaan näitäkin kokemuksia, että vähän liiankin itsenäisesti saa välillä tehdä sitä työtään. Isot tehtävät ja paljon vaatimuksia. No Pekka, sulta kysyisin sit seuraavaksi, että miten esimiehenä tuet HYTE-koordinaattorin työtä? Joo, kiitoksia. Oikeastaan vastaan niin kuin kahdella tasolla. Ensimmäinen kaikkein tärkein asia oikeastaan esimiehenä on se, että oikeanlaiset ihmiset pitää valita oikeanlaisiin tehtäviin. Eli tässä HYTE-työssä minun mielestä voidaan mennä niin kuin kahdella tavalla metsään. Ensimmäinen tapa on se, että ei ymmärretä sitä tarpeeksi laaja-alaisesti. Että jos on sellainen putkiaivolääkäri, joka luulee, että terveyden edistäminen on vain siinä lääkärin vastaanottohuoneessa tapahtuva asia ja millään muulla ei ole merkitystä, niin silloin ei onnistu HYTE-koordinaattorina työskentely. Mutta sitten se toinen mahdollisuus metsää on se, että tikahtuu siihen HYTEen laaja-alaisuuteen. Eli siihen, että kun se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen voi olla mitä vaan, niin ei saa mitään tehtyä, kun se ikään kuin jyrää alleen se kaiken ikään kuin omaksuvaisuus siinä asiassa. Ja sen takia on tärkeää, että kun valitaan HYTE-koordinaattoreita, kun itse on ollut valitsemassa ja poimimassa HYTE-koordinaattoreita, niin siihen pitää saada semmoinen ihminen, joka ymmärtää siis tämän laaja-alaisuuden, mutta silti uskaltaa priorisoida ja mallintaa, ja ehkä jopa uskaltaa sanoa tästä johtamisena, nimenomaan tämmöisenä informaatiojohtamisena. Eli sillä tavalla, että siitä huolimatta, vaikka se HYTE kaiken kattaa, niin sieltä uskalletaan keskittyä muutamiin painopistealueihin, eikä ahdistu siitä, että sinänsä tärkeitä juttuja jää hoitamatta silloin, kun keskitytään tiettyihin juttuihin. Eli tämä on tärkeää, että ikään kuin oikean tyyppinen ihminen saa olla siinä tehtävässä, koska jos jommassa kummassa äärilaidassa on niin kuin luonteeltaan sellainen, niin oikein minkäänlaisella esimistuellakaan niin on vaikea ikään kuin sen ihmisen tuntea olonsa niin kuin mukavaksi siinä työssä. Mutta sitten kun on ihmiset rekrytoitu ja mennään tähän varsinaisiin kysymyksiin, että mitenkä sitten voi tukea heitä, niin mulla on ollut johtajatehtävissä niin aina periaatteena semmoinen, että mä johdan palvelemalla ja palvelen johtamalla. Eli se tarkoittaa, että johdan palvelemalla sitä, että minun pitää huoli siitä, että näillä HYTE-koordinaattoreilla on mahdollisuudet tehdä sitä työtä. Eli se, että minä pidän vain huolen, että heillä on resurssit siihen, heillä on laitteet siihen, tilat siihen, tausta, tuki siihen, ja sitten ei muuta kuin laukalle vaan. Eli minulla on erittäin iso usko näiden ihmisten ja HYTE-koordinaattoreiden työn semmoiseen autonomiaan. Että siitä ei tule mitään, jos minä lähden ikään kuin mikromanageroimaan sitä työtä, että elää teen nuin ja otapas milloinkin tuolle ja tuo nyt on huono ja otapas tämä. Eli ei näin, vaan nimenomaan niin, että minä vaan mahdollistan, palvelen sillä johtamisella niin sillä tavalla, että he pystyvät sitä työtään tekemään. Mutta joskus se palveleminen tarkoittaa sitten sitä, että se palveleminen on sitä johtamista. Eli joskus minun tehtävä on tässä meidänkin tiimissä, mitä meitä on 4, niin sitten aika napakastikin jotain asiaa linjata, että nyt me keskitytään vaikkapa nyt vaan niihin A-korin asioihin tässä asiassa, mistä tuossa äsken puhuin. Ja sitten tietysti mennään sillä tavalla. Eli se että on palveleva johtaja tässä asiassa, niin ei saa tarkoittaa sitä, että ei ikinä sitten linjaa ja johda mitään. Pitää johtaa, mutta pääpaino siinä on nimenomaan se, että tämä on, jos joku on semmoista asiantuntijajohtajuutta, asiantuntijoiden johtamista, niin se täytyy ehdottomasti huomioida. Jos sitä ei huomioi, niin oikeanlaiset ihmiset ei ole edes kiinnostuneita tekemään tätä tehtävää, semmoiset oma-aloitteiset, oma-ohjautuvat ihmiset. Että nämä pitäisin ehkä tärkeimpinä periaatteina. Kyllä, kuulostaa hienolta, annetaanko aplodit. Nämähän siis kaikki tosiaan tulee tallenteina sitten meidän sinne nettisivulle, niin kuin sanottiin jo aikaisemmin, mutta jos haluat sitten vaikka omalle esimiehelle näyttää.
En tiedä, jossain kunnassa. Noustaanpas kaikki hetkeksi ylös. Ja vähän venytellään siinä. Ja sitten kun siltä tuntuu, voi käydä istumaan takaisin. Jos ei tunnu, niin voi jäädä seisomaankin. Mulla olisi Säteelle täällä kysymys. Eli miten koordinoit hyvinvointikertomuksen ja suunnitelman tekemistä? Ja mitkä on ne suurimmat haasteet tässä työssä? Nyt saa avautua. Jaa, no siis, meillä on hyvinvointiryhmän lisäksi tosiaan tämmöinen rukkasryhmä, eli valmisteleva ryhmä. Ja oikeastaan se valtuustokaudelle se laajan hyvinvointikertomuksen työstäminen siis tapahtui esimerkiksi just niin, että koottiin tilastoja. Mä kyselin kunnan omia tilastoja ja eri hallinnon aloilta siinä ryhmällä kysyi, että he kysyvät omilta tahoiltaan. Ja sitten ne, jotka ei vielä ollut siinä edustettuna siinä ryhmässä, esimerkiksi Kuopion Vesi tai joku vastaava, niin heiltä ihan kyselystä ja tilastotietoa. Eli koottiin tilastotietoa yhdessä. Ja sitten tärkein sillä ryhmällä, mitä on ollut, niin on se, että ne tilastotiedot analysoitiin yhdessä. Että ymmärrettiin, että miksi joku käppyrä lastensuojeluilmoitusten määrä vaikka näyttää tosi isolle. Mitä muutoksia on ollut, miksi se on ollut nouseva. Eli se analyysi on tärkein sen ryhmän kanssa, koska mä en yksin sitä voi tehdä. Mä en voi tuntea koko kaupunkikenttää millään tavalla. Ja se koordinointi on siis sitä, että minä muistuttelen, että toimittakaa tilastoja ja sitten meillä on ne yhteiset kokoontumiset kerran kuukaudessa ja analysoidaan sitä tilastotietoa ja kokemustietoa ja kyselytietoa ja niin edelleen. Ja sen jälkeen kun tehdään suunnitelmia, niin siinä on sitten taas, eli kun on tilastotiedon pohjalta analysoitu siis ja tehty tavoitteet ja tavoitteisiin tehdään suunnitelminen jälleen sillä työryhmällä. Ja meidän valmistelevasta ryhmästä viedään sitten se aina hyvinvointiryhmään, eli hyvinvointiryhmässä on niin sanotusti meidän eri alojen pomot sitten, että siellä valmistelevassa ryhmässä on sitten heille vastaavat niin kuin alemman esimiestason tai työntekijätason henkilöt siis. Että hyvin poikkihallinnolliset ryhmät. Ja tehdään siis yhdessä sitä. Mutta kyllä sitä itse joutuu paljon myös tekemään itsensä, ei se niin kuin, on pakko tehdä joku, joka kokoaa, niin kyllä sitä joutuu itse tekemään sitä paljon. Onneksi mulla on hirveän käteviä tilastoihmisiä myös mukana, et ei ihan kaikkea kerkeä itse koota. Ja sitten meidän tilastoihmiset kokoaa muutenkin kunnankin omia tilastoja, niin heiltä saan avun. Ja suurimmat haasteet. Suurin haaste on ehkä ensinnäkin se, että se hyvinvointikertomuksesta viestintä pitäisi olla vieläkin tehokkaampaa ja vieläkin enemmän. Niin, että joka ikinen järjestöedustaja tietää, mitkä on ne hyvinvoinnin painopisteet, missä Kuopiossa viedään eteenpäin. Joka ikinen kuntalainen, joka ikinen luottamushenkilö tietää ne. Me ollaan tehty kyllä siihen esitettä ja on kierrelty. On menossa ensi viikollakin seurafoorumiin taas kertomaan hyvinvointikertomuksesta niin Pohjois-Savossa kuin Kuopion tilanteesta. Ja se tiedottaminen on niinku semmoinen, se jos ontuu, niin sen kyllä huomaa tosi äkkiä. Ei silloin ei mennä samaan suuntaan. Ja toinen haaste on ihan selkeästi se, että sitten kun puhutaan talous- ja toimintasuunnitelmista, meillä viime hyvinvointiryhmässä esimerkiksi, niin jokaisen yksikön, jokaisen palvelualueenhan pitäisi tehdä niihin hyvinvointitavoitteisiin niitä vaikuttavia menetelmiä. Ja tuntuu, että se on vieläkin vähän hakusessa. Et sieltä jotkut on sen idean ajatuksen kyllä hirveän hyvin kyllä napannut ja vie niitä eteenpäin. Ja järjestöt esimerkiksi on tosi ketteriä. Kun mä esittelen hyvinvointikertomuksen tavoitteet ja painopisteet ja suositeltuja menetelmiä, niin he kyllä nappaa sen tosi äkkiä. Että meillä on esimerkiksi perheväkivallan tilastot tosi isot ja kunnassa käytetään esimerkiksi tämä Marakkia, mutta hyvin vähän niin kuin kunta vielä miettii, että no mitäs muuta tehdään. Niin järjestöillä on nyt saman tien jo tälle ja ensi vuodelle jo 3 eri perheväkivallan hanketta. Eli järjestöt kyllä nappaa sen, että ne on niin kuin, mä on semmoinen fiilis, että jos perheväkivallan tilastot lähtee meillä nyt kovasti laskuun, niin minä sanon, että se on kyllä nyt niiden järjestöjen ansiota. Et sillä tavalla se, niin kuin se tiedottaminen on tärkeä, koska kunta on pikkasen hidas rattaissaan. Et se on niin kuin se haaste. Että se valtuustokauden aikaiset hyvinvointimuutokset voi olla aika pieniä, ellei meillä ole ketterää porukkaa mukana.
Et se on ehkä se suuri haaste. Just se, että me saadaan oikeasti ne vaikuttavat menetelmät ja niihin oikeasti resurssit. Myös se toimintatavan muutokset. Tästä sitten voidaankin sujuvasti jatkaa Johannalle, koska tämä on vähän samankaltainen kysymys, että ehkä laajemminkin kuin pelkästään hyvinvointikertomuksen osalta, niin miten hyvinvointikoordinaattorina käyt vuoropuhelua tai teet yhteistyötä sidosryhmien ja alueesi kuntien toimijoiden kanssa? Eli esimerkiksi järjestöt tai seurakunta tai poliisi tai mitä näitä nyt on? Joo, tuntuu, että suurin osa sitä omasta työstä on nimenomaan juuri, mitä puhuttiinkin, sitä verkostotyötä. Että pääsääntöisesti päivät kuluu siihen, että jollain tapaa on sidosryhmiä ja yhteistyökumppaneihin yhteydessä. Et Tampereella meillä on sitten kaupungissa tämmöisiä teemakohtaisia verkostoja, niin kuin varmaan just monella muullakin, ehkäisemmän päihdetyön verkostoa, perheliikunta ja muuta. Ja siellä on sitten huolehdittu, että aina niissä verkostoissa on niin kunnan työntekijöitä kuin järjestön edustajia ja sitten tarpeen mukaan vaikka yksityisiä yrittäjiä, poliisia ja muita. Sitten meillä toimii hyvin meidän Länsi- ja Sisä-Suomen aluehallintoviraston tämmöiset teemakohtaiset verkostot, niin sieltä saa tosi hyvin myös sitten sitä tietoa, mitä aveissa puhutaan ja mitä asioita siellä viedään yhteistyössä kuntien kanssa eteenpäin. Ja sitten tietysti iso tuki on tämä meidän Pirkanmaan hyvinvointikoordinaattoreiden verkosto, että sieltä saa paljon semmoista ajankohtaista tietoa ja tukea sit siihen omaan työhön ja miten kuulee, että miten muut sitten on esimerkiksi sidosryhmiä sitten osallistanut tähän työhön mukaan. Ja sitten mä oon nimettynä meidän kaupungin järjestöedustamossa, että siellä on sitten ihan vaaleilla äänestetty tai järjestöt ovat keskuudestaan valinneet sinne sitten edustajansa ja siellä on sitten mukana. Ja toki sitten on tämmöisiä useita postituslistoja, missä sitten ihan, että jos sen sitten verkostoissa ole paikan päällä, niin sitten välitän ajankohtaista tietoa sitten tällainen sähköpostitse. Ja no sitten mä lisäsin tuohon vielä, että yritän myös olla mukana meidän palvelualueiden johtoryhmissä aina, ainakin kerran vuodessa sitten vien sitten palvelualueille ihan johtoryhmiin sitten ajankohtaista tietoa myös tästä hyvinvoinnista. Kiitos. Seuraavaksi kysymys ennakkoarvioinnista, ja tämä tulisi Jaanalle. Eli miten sä omassa työssäsi pystyt edistämään tämän vaikutusten ennakkoarvioinnin käyttöä? Tämä aihe meillä oli tänään esillä, kun palkittiin tai annettiin kunniamaininta tästä ennakkoarvion edistämisestä Kuopiolle ja Helsingille. Ja nyt tuli sitten kysymys, että miten sä omassa työssäsi, koska kaikkienhan meidän pitäisi tämä aina pitää mielessä, tämä vaikutusten ennakkoarviointi. Kyllä. Tämä on semmoinen tuhannen taalan kysymys ja sillä tavalla sattuu. Mä katsoin niitä aamulla niitä tilastoja. Oli hyvä tähän pohjustukseksi tätä ajattelua herättämään vielä lisäksi sen, mitä olin jo miettinytkin tuosta. Meillä on hyvinvointikertomukseen nyt kirjattuna tämä asia ja tämä on niin kuin ihan ajankohtainen haaste, koska meillä ei kunnassa tätä ole vielä käytössä. Ja mietin tuossa sitten, kun kuuntelin tuotakin aamua ja olen tätä pohtinut jonkun aikaa jo, että kun seuraava tämmöinen, se on yksi näitä kärkiasioita, mitkä tässä nelivuotiskautena pitäisi nyt koettaa jalkauttaa sinne, että se sama toimintamalli, sillä lähdetään siellä, että tämä 360 astetta ajattelu, että nyt täytyy miettiä, että missä asioissa sitä käytetään tätä evaa sitten meillä. Eli johtoryhmäkeskusteluhan siinä on varmaan käytävä, mikä heillä on. Se tahtotila on olemassa, koska se on sinne HYTE-kertomukseen jo kirjattu ja siellä ajateltu ja sinne hyväksytty. Et nyt sitten käytäntöön vieminen. Ja sitten tuosta aamullisestakin ja muutenkin, kun miettii, niin tätä on mietittävä kahteen suuntaan, että on linjattava, että missä. Ja sitten, että tulee se taito, miten. Eli sen koulutuksen kautta ja että se koulutuksen sisältö olisi sellainen, että se on hyvin konkreettinen, että siellä päästään harjoittelemaan käytännössä sitä, miten se tapahtuu. Et niin kuin tuolla nyt oli, että tämmöistä listaa on olemassa ja tämmöistä johdantoajattelua, miten se tehdään, niin ihan nyt lähdetään kaivamaan sitä, että miten se on käytännössä toteutettu jossain muualla, minkälaisia käytännön esimerkkejä ja sieltä kautta sitten koulutuksen kautta sinne jalkautukseen. Tosi hieno kuulla, että tätä viedään näin eteenpäin, tai tämmöisiä suunnitelmia on jatkossa. Ja muillekin semmoinen, että jos omassa kunnassa tämä on ollut pohdinnassa, niin kannattaa lähteä matalalla kynnyksellä liikkeelle. Eli tehdään päätös, että kokeillaan sitä tietystä asiasta, ja sitten kokeillaan, miten se menee ja opitaan. Ja sen jälkeen sitten voi katsoa, että minkälaisia ohjeistuksia ja malleja siihen tarvitaan.
Tässä jo aiemmin, Säde ainakin omassa puheenvuorossaan tai tuossa aiemmissa puheenvuoroissaan viittasit näihin viestintäasioihin ja kuinka tärkeää se on. Ja nyt sitten seuraavaksi kysyisinkin Sannalta, että minkälaisia viestinnällisiä tehtäviä sun työhön kuuluu ja kenties minkälaisia työkaluja sulla on käytössä? Mä huomasin, että mä oon vastannut tähän aika samoja asioita, mitä tässä naapuri äsken luetteli, mutta oikeastaan mun työssä on aika paljonkin viestintä ja pitäisi olla vielä enemmän. Et kun vaan olisi aikaa ja ehkä osaamistakin, niin voisi olla enemmänkin. Ja mä esimerkiksi ylläpidän semmoista HYTE-sivustoa, joka on siellä meidän maakuntauudistuksen valmistelun niin kuin sivuston alla. Ja sitäkin pitäisi päivittää hyvinkin tiuhaan, mutta nyt sitten aina välillä mä huomaan, että ei ole taas tullut vietyä sinne pitkiin aikoihin mitään. Sitten erinäisiä uutiskirjeitä ynnä muita, joissa pitäisi olla mukana tuomassa sitä HYTE-asiaa, niin sellaisia pyörii, että välillä on ehkä vähän vaikeakin hahmottaa, mihin missä kaikessa tästä niin kuin pitäisi jotakin olla. Että vähän varmaan semmoisen pienen päällekkäisyydenkin ongelma sitten välillä voi olla. Somea pitäisi hyödyntää enemmän. Mä olen kyllä luonut Twitteriin tilin ja mä vielä vähän opettelen sitä käyttämään, mutta ei ole mitenkään vahvuusalue vielä. Ja Facebookissa sitten enemmän siellä meidän maakuntauudistuksen valmistelun kautta sitten niin kun laitan sinne Facebookiin juttuja. Blogitekstejä satunnaisesti kirjoittelen. Jäin vaan miettimään sitten, että pitäisikö siihenkin ehtiä, kun Nella äsken painosti. Ja sitten sähköpostiviestintää aika paljonkin tulee, että esimerkiksi näille hyvinvointiyhdyshenkilöille muun muassa ja sitten myös järjestö- ja osallisuusyhdyshenkilöille kuntiin lähtee mun kautta jonkin verran sähköposteja. Sitten myös pidän kuukauden parin välein tämmöistä Skypen kautta tapahtuvaa HYTE-kuukausikatsausta hyvinvointiyhdyshenkilöille kuntiin. Ja sitten on todella paljon, uskon, että teillä kaikilla muillakin näitä niin kuin jokapäiväisiä esityksiä ja työpajoja ja kokouksia ja näitä, että nekinhän on eräänlainen viestintäväline. Ja ylipäätänsä mä ajattelen, että se on myös viestintää se jokapäiväinen vuoropuhelu, mitä mä teen, että se kaikki on sitä, se tavallaan se mun oma persoonakin on viestinnän työväline ja tässä jos missä sitä tarvitaan juuri tämän verkostomaisuuden takia. Kuulostaa taas niin kuin todella laaja-alaiselta hommalta. Vielä sen halusin sanoa, kun itse en tiedä kuinka moni teistä on Verohallinnon niin kuin, someseuraaja, tai oletteko nähneet Verohallinnon videoita. Täällä ainakin viittaillaan, siis kattokaapa semmoinen hashtag verokuiskaa, ja se on ihan mahtava tyyppi, ja siis niin kuin jotenkin tuo tällaista niin kuin kuivakkaa virkamiesviestintää sinne kansantasolle, niin tuli vaan mieleen, että mitä me keksittäisiin tässä HYTE-hommassa ja kuinka niin kuin hyvinvointikertomus asioista voisi kuntalaisille viestiä vähän tällaisella niin kuin uudenlaisella otteella ehkä, niin en tiedä mitä itse ajattelette tästä. Että tiedän, että jossakin on kunnissa on tehty YouTube-videoita hyvinvointikertomuksista kuntalaisille. No mä voin vastata, mä eilen markkinoin jo tässä aikaisemmin sitä IIN-kunnan mallia esimerkiksi, että siellä niin kuin ihan lehdessäkin aiotaan jatkossa niin kuin kertoa kuntalaisille yhä enemmän tästä ja varmasti myös somea ynnä muuta hyödyntävät. Ja edelleen palaan siihen eiliseen ajatukseen siitä, se IIN-kunnan ajatus, että se hyvinvointikertomus olisi kuntalaisten kirjoittama, jolloin sitten sitä kautta varmasti saataisiin ihan uudella tavalla myös siihen viestintään potkua. Joo. No niin, me ruvetaan lähestyyn loppua. Ei nyt ihan lopussa olla vielä, mutta mulla olisi tässä Pekalle kysymys. Eli sä voisit sanoa vaikka 3 pointtia, että mitkä on niitä tärkeimpiä asioita sun mielestä, mitä hyvinvointikoordinaattorin työstä on hyötyä alueen kunnille? Joo. Okei, 3 pointtia. Nämä ei ole tärkeysjärjestyksessä. Mutta yritän nyt kasata tästä silleen, että tulisi ehkä 3 tärkeintä nyt sitten kuitenkin. Eli yksi hyöty on se, että kun yksittäinen kunta ja sen hyvinvointikoordinaattori tai hyvinvointi-ihmiset siellä miettii näitä erilaisia menetelmiä näiden tiettyjen hyvinvointiongelmien korjaamiseksi, niin meillä Suomessa löytyy helposti satoja, ellei tuhansia erilaisia tämmöisiä jollain nimellä olevia työkaluja, että jos pitää saada
nuorten nuuskan käyttö vähenemäksi, niin meillä on nunu-työkaluja sitten sitä käytetään. Ja ongelma on nimenomaan se, että kellään ei sillä kunnassa oikein ole aikaa ehkä seuloa niitä ja katsoa, että mitkä näistä oikeasti olisi semmoisia, mitkä on suositeltavimpia ja fiksuimmin käyttöön laitettavia. THL:hän toki tekee sitä ja meillä on näitä tämmöisiä hyviä käytäntöjä ja muuta. Mutta mä näen, että tämä maakunnallisen HYTE-työn yksi semmoinen konkreettinen anti kunnille on se, että se voi tehdä sitä seulontaa sillä omalla alueella niin vähän niin kuin niiden kuntien puolesta. Ja siitä 100 työkalun pakista niin seuloa 10. Että tässä teillä on nämä 10. Nämä tällä vasaralla kun lyötte, niin ainakin onnistuu, että ei lähde irti pää siitä vasarasta, kun sillä lyö, että se toimii. No sitten toinen asia on se, että kun siellä kunnissa siinä hyvinvointityössä tehdään aika paljon samantapaisia juttuja kuin tässä maakunnallisessa hyvinvointityössä, niin tässä Pohjois-Savon mallissa meillä on ollut se, että kun on ollut näitä hyvinvointikoordinaattorit, jotka keskittyy tiettyyn asiaan, niin kunnalle on aika hyödyllinen viesti, että me voidaan nyt esimerkiksi, kun on tänä syksynä kuntakäyntejä tehty Urakalla ainakin yksi viikossa, niin voidaan sanoa teille, että jos teillä täällä teidän kunnassa nyt on ongelmaa tai haluatte lähteä panostamaan erityisesti tähän ehkäisevään mielenterveys- ja päihdetyöhön, niin ottakaa yhteyttä tähän Törmi Helenaan, että häneen siitä. Tai että jos teillä on nyt juuri täällä kunnassa tämä hyvinvointikertomuksen muokkaaminen, niin ottakaa yhteyttä Säde Rytköseen, että hän osaa teitä auttaa siinä. Tai että jos teillä on tässä kysymys, että millä tavalla te saatte tämän hyvinvointikertomuksen joka vuosi sinne kunnan talousarvioon, niin kuin se pitäisi viedä, ainakin jonkinlainen pätkä sinne, mitä ensi vuonna tarvitaan panostuksia, mitä resursseja, ja tilinpäätökset, miten viime vuonna tällä kunnassa meni, että miten se käytännössä tapahtuu, miten se kunnan HYTE-koordinaattori tai muu voisin tehdä, niin olkaa yhteydessä Säde Rytköseen tällä tavalla. Eli tässä asiassa se maakunnallinen apu, niin kuin tuossa lakikin sanoo, niin se tarjoaa sitä tukea sinne kuntaan, ja se on aika konkreettista, kun sinne on ikään kuin nimetty ne yhdyshenkilöt, että tässä asiassa olkaa tähän yhteydessä, ja tässä tähän, ja tässä tähän. Tietysti, jos jossain maakunnassa on niin hyvä hyvinvointikoordinaattori, että se yksikseen hoitaa tämän koko paletin, ja kaikki toimii hienosti, niin silloinhan se on vielä yksinkertaisempaa. Voidaan vaan sanoa, että kaikissa hyvinvointiin liittyvissä asioissa olkaa yhteydessä tähän ihmiseen. No sitten kolmas asia on se, että jonkin verran se maakunnallinen hyvinvointikoordinaatio voi myös auttaa niitä kuntia siinä heidän omaan tilanteensa analysoimisessa. Eli se, että sillä kunnalle syntyy jonkinlainen niin kuin tilannekuva siitä omasta toiminnasta, mutta siinä pitää olla hirveän tarkkana, ettei synny semmoista päälle päspäröinnin fiilistä. Että meillä on semmoinen dia, kun me mennään sinne kuntakäynnille, jossa lukee, että miten Iisalmessa menee esimerkiksi. Mä aina aloitan sen sillä, että älkää nyt ymmärtäkö, että me tulemme täällä kertomaan, miten teillä menee. Että ainoastaan te paikallisesti voitte sen tietää. Mutta että tältä nämä näyttää, kun me katsotaan niin kuin maakunnan vinkkelistä näitä teidän käppyröitä. Eli kun Säde aina tekee jokaiseen kuntakäyntiin semmoisen oman PowerPoint-esityksessä niistä sen kunnan terveysjutuista muutamassa tunnissa sellaiset käppyröt, että siellä jokainen puttoo pyrstölle, että tämmöiset, kun meillä onkin asiat täällä, niin se on hirveän hyödyllinen niin kuin herätä, ja se on myöskin tärkeää, että kunnalle voidaan tarjota, varsinkin tässä vaiheessa, kun meillä ollaan niin alussa, niin kuin Pohjois-Savossa ollaan, niin semmoinen tilannekuva, että miten heillä oikeasti menee. Haluatko joku kommentoida tähän hyvinvointikoordinaattorin näkökulmasta? Entäs yleisöstä? Meillä on vielä muutama minuutti tässä aikaa ja muutama kysymys vielä. Ajattelin ehkä Sannalta seuraavaksi kysyä, että sun tehtävän kuvassa ainakin luki se hyvinvointitiedon tuottaminen, niin mitäs haluaisit tästä sanoa? Tuotatko itse sitä hyvinvointitietoa ja miten? No joo, se lukee sillä tavalla tehtävässä. Aluksi mä itsekin ajattelin, että en tuota. Mutta oikeastaan mä siis ennemminkin koen, että mä jalostan sitä tietoa tietotuotteiksi, ja ne tietotuotteet pyrin viemään osaksi sitä kaikkea muuta tulevan maakunnan tietokokonaisuutta niin, että en tekisi mitään irrallaan siitä. Ja mun työssä on paljon tämmöistä tietolähteiden pongailua, että mistä mä saisin sen tiedon, mikä nyt kenties tämä teema tai tämä asia tarttisi. Ja ne tietolähteet on organisaatioita, niiden tietolähteet tai sitten ihan ihmisiä, asiantuntijoita, joilta saa sitten vaikka hiljaista tietoa. Ja sitten tiedon koordinointi ja sen tiedon niin kuin, tavallaan sen tiedon koordinoinnin niin kuin, tai semmoinen tiedon keruun ja semmoisen kehittämisen koordinointi ehkä. Ja sitten niin kuin,
mä itse ajattelen näitä myös sen osallisuuden kehittäminen, vaikka tässä kokemustiedon keruussa on sitä mun hyvinvointitietoon liittyvää tekemistä. Mutta kyllä mä sitten, kun mä jäin miettimään, niin on mulla sitä tiedon tuottamistakin, mutta se on enemmän sitä nimenomaan tämmöistä niin kuin maakuntatasosta, että niin kuin tavallaan oman maakunnan hyvinvointi, niin kuin kuntien hyvinvointijohtamiseen liittyvää tietoa, mitä mä niin kuin saatan sähköpostitse vaikka kysästä, että no mikä nyt on hyvinvointikertomusten tilanne, niin onhan sekin tavallaan tiedon tuottamista, kun mä sitten siitä teen jonkun diaan, jossa näkyy kaikki kunnat ja niiden tilanne hyvinvointikertomuksen suhteen. Kyllä niin kuin sen kaltaista on, mutta ei niin kuin mitään semmoista suurimuotoisempaa, koska meillä on valtava hyvät sotka netit ynnä muut, että niitä sitä toki enemmän. Nimenomaan se tiedon jalostaja, näin mä koen, että se on enemmän se rooli. Kiitos. Nyt on tullut tosi paljon tietoa. Kiitos kaikille panelisteille.